No me oltiin sitten se kuukausi kuitenkin maalla Piileaveessa toipumassa. Ja se oli muuten sitten rankkaa. Päästiin puhtaaseen tilaan, maalle raikkaaseen ilmaan. Elimistö alkoi putsaamaan. Ensimmäinen 2 viikkoa oli helvetistä. Siis meillä kaikilla. Oli jotenkin jumalattomia pissavaivoja, oksentelua, jatkuvaa hikoilua, kuumeilua. Niiden myrkkyjen täytyi tulla ulos. Ruokavalio oli mahdollisimman suppeella. Siinä vaiheessa ei syöty yhtään kotimaisia viljoja, ei mitään, missä oli lisä- tai säilöntäaineita. Pelkkää ihan puhdasta ruokaa. Jos laitettiin jotain muuta suuhun, niin se kostautui heti. Et elimistö oli ilmeisesti sitten jo niin täynnä myrkkyä meillä kaikilla, että se ei sietänyt yhtään lisää. Mutta minulla onneksi kävi silleen, että sitten kun olin pahimmillaan sairaana, niin minun tämä yksityislääkäri sanoi, että nyt ei ole muuta vaihtoehtoa kuin että lähdet Kanarialle. Ja sitten mä tein sen, että mä hain pankista lainaa ja lähdin Kanarialle. Eli olin 2 viikkoa siellä, niin sen aikana jo tuli vointi paremmaksi. Ja sitten toi lääkäri kyllä kirjoitti pitkän antibiootin, koska mulla oli infektio keuhkoissa, niin 3 viikon antibioottikuurin ja sitten lähdin muutaman kuukauden päästä uudestaan Kanarialle. Ja se oli se käänne sitten, mikä niin kuin alkoi se toipuminen, eli keuhkojen kapasiteetti alkoi kasvamaan niin kuin spirometrioissa. Näki, että pikkuhiljaa tuli desi sieltä ja desi täältä aina vaan isommaksi keuhkojen tilavuus. Niin, että se auttoi se aurinko ja meri-ilma. Eli mä olin koko sen loma-ajan merenrannalla, istuin kivellä, kävelin siinä hiekalla ja sen aikaa, mitä aurinko oli ylhäällä, niin mä olin merenrannalla. Eli se oli semmoinen noin 8 tuntia päivässä sitä niin kuin hoitohuonetta, että se kyllä teki ihan ihmeitä. Ja sitten kun siellä pystyi kävelemään sillä lailla, että tuli niin kuin sitä rasitusta, niin se oli jännä, että kun ne keuhkot niin kuin alkoi aukeamaan. Eli siis se tuntui siltä se olotila, että keuhkot on niin kuin jotenkin lysyssä, eli sinne ei niin kuin, vaikka kuinka yrittää vetää, niin ei mene ilma perille asti. Ja sitten kun ne alkoi siellä aukeamaan, niin kuului välillä semmoisia praps, niin kuin, siis semmoisia ihan alhaalla tuolla, niin ne olisi joku rapsahdellut siellä. Ja niin, sitten niin kuin aina vaan oli helpompi olo ja myöskin tietenkin peffit nousi. Niin ihan siis 100 nousi peffit aika lyhyelläkin aikaa. Ja sitten seuraavilla reissuilla niin nousi aina vaan enempi. Ja sitten tosiaan nyt keväällä niin oli sillä lailla, että mä siellä puhalsin jo mittarin pohjaa. Eli 800 oli mulla peffit. Ja mä en käyttänyt edes lääkkeitä siellä ollessa. Eli se oli niin kuin minulla olisi ikinä astmaa ollut.